kiinni ja sitten niinkö, että sulla lähtee vähän niinkö, aina meinaa karata se niinkö tässäkin silloin, niin tässäkin meinaa vähän karata. Nyt tää toimi niinkö paljon, mutta vieläkin saat niinkö tavallaan reilummin vielä, jos vaan kestää. Ja sekin vähän niinkö, että kun se tulet tästä, niin otat kierrät, se tulee tässä, se eikä nyt kun se tulee, kun se lähtee takaa, niin tavallaan vaikka se koira lähtee takaa kiertää, niin se voi liikkua perässä. Et nyt se heti kun se lähtee takaa, niin se ei niinku käänny jo. Et se voi, niin se ei ole tavallaan tästä, niin se joudut itse väistämään. Kun se on sen tiukemmin takaa, niin se on suoraan niinku taas kävelee tästä ohi, niin se joutuu vähän väistämään tätä äsken. Mutta minkä takia toimiva pystyy? No se oli vähän niinku varmaan sitä, että se sitten niinku onnistui. Sitten se ei alta pois, mutta se tuli vähän semmonen niinku, kun se ei alta pois, mutta se oli kumminkin niinku tavallaan kiirehtiä vähän. Niin se oli vähän semmonen niinku se ei niinku hypännyt, kun se lähti vaan syöksyyn sitä kohden. Niin just että se aina se hyppy takaa, niin silloin se olisi menossa, niin sun ei tarvitse itse siihen kiinnittää. Ja sitten tuo menee nyt alussa vähän. Tämä oli niinku ekalla kerralla, kun tuli, niin semmonen tosi nätti. Niin nyt tämäkin oli vähän niinkö hyppy, niin se käy tosi tuolta niinkö. Voiko mistä itse käydä tuossa vaan mitä niin? No mietin tässä nyt niin kurvaamaan seinää päin. Et se voisi tämä enemmän hyppy ja putkea, että se lähtisi niinkö semmonen rauhallinen. Me ollaan niin rauhallisia. Toi tulee vielä toi kylmästä tai hyppää. Tavallaan siitä kun se varmaan tulee, niin älä niin paljon liiku itse tuonne, koska se ei varmaan tarvista, se riittää vaan se hyppy, että siellä vaan käännät sen, niin se tulisi tiukemmin. Yeah. Jos vähän tuli. Anna vähän tiukemmin vaan sille se käsky tuonne, niin että se lähti sillä käskyllä niin sitä suorittaa. Et samaa sitten just näissä kierroissa, että tavallaan se tekee sillä käskyllä mitä sen pitää, se saa omalla liikkeellä tehdä vähän enemmän mitä se niin. Hop. Hop. Ei löydy paikkaa, jos se tulee ehtisi kokonaan koiran kuvaa. Se tuli tästä, se oli taas tällä. Et tällä. Sitten on niinku molemmat vähän intoviin vielä. Nyt kuitenkin purimaan. Mutta ehkä Joo, en ole niin rohkittu. Mäkin haluaisin silleen. kun se hyppää tuohon, niin se ei sitten niinku lähellä sitä tosi paljon tuonne menee niinku pelkällä tästä. Säällistä pitää villistyä koiraa vielä ensin ystäkin Nyt se tulee, nyt se lähellä, kun se tavallaan se ehtii vielä siinä esteen päällä niin tavallaan roikastaa sen. Et tästä vaan niinku rauhallisesti kun tulee hyppyy putkeen, sit niinku otat sen tänne. Jos ottaa kantaa tästä. Joo. Ja sit käsiliikkeellä tulee nyt tänne niin vähän pitkäksi. Niin sama, että turvallisuus niinku, että just että kun sä otat tästä Käy kässin tai kuvaa. ja saat sen tästä hyppyyn. Vähän niinku nyt olisi niin päällä, että sä tulet jotenkin tuonne pitkälle.